Moi kaikille, täällä Salla eli Satsu. Ja nyt kun siis Subnautica, lähestymme aika lailla pelin loppua tässä pikkuhiljaa. Pistellaan tuosta niin muuta noin. Tietu vähän tasoitettu tuo elintoiminnot. Tuosta vähän vielä vähän Armorin Melonia ja noin. Nyt olisi tällä videolla tehdään Neptunuksen laukaisualusta ja sitten vähän aletaan tekemään Neptunusta eli rakettia. Pikkuhiljaa katsotaan mitä se sitten vaatii. Mitä resursseja. Eli eka tehdään titaniharkkoja, oliko niitä parit? Kaksi titaniharkkua, katsotaan vai onko se yksi vain. Antetaan jo kaksi titaniharkkua, mikrosiru ja sitten 4 lyijyä. Selvä, okidoki. Tuo rubiinia, annaan tai on magneetti. Tosiaan videoiden välissä kävi vähän keräilemässä resursseja. Varmaan epäilen, että joudutaan vielä vähän lisääkin keräilemään resursseja tässä. Vielä. Niin kuin. Tarvitaan pari, saadaanko pari johtoa siitä. Lyijyä otetaan tuosta 4 lyijyt ja sitten litiumia ei ainakaan vielä tarvi, eikä hopeamalmia. Koska meillä on onko sunkas No, tässä on sitä pöytäkoralli näytettä vielä. Käydään sitä ottamassa tuosta. Ei meillä ole kuin yksi pöytäkoralli näyte. Niinku tuo joku. Tuo koralliputki näyte. Tää on pöytäkoralli näytettä. Tästä mennään vähän, nukutaan tuo. Yhä tuosta niin on vähän valoisampaa tuolla meressä. No niin, ja sitten uusi aamu koittaa ja okei, sitä pöytäkorallin näytettä. Tästä sitten pöytäkorallinäytettä. Tästä. Korallinäytettä on tästä ihan lähistöllä. Ei tulittis tonne kuin kauas mennä. Ollenkaan. Tuossa on koralliputki. Ei tuota vaan sitä tuossa. Olikin näin lähellä pöytäkoralli näytettää. Tarvitaan pari kappaleet. Ei enempää. Eikä tällä tietoa tarvitaan. Enempää katsotaan sitten. Welcome aboard, Captain. Tarvitaanko lisää, mutta luulisin, että ei varmaan tarvita. Katsotaan nyt. Tehdään tuolta titaniharkot. Parit titaniharkot tästä. Ja sitten tehdään se mikrosiru. Kupari johtoa. Ja tuosta saadaan mikrosiru. Noin.
No niin, ja sitten siihen tarvii. On kaikki nyt tuossa, joo. Kaikki tarvittavat. Minäs meillä on se siirrettävä telakka nyt sitten? Siirrettävä telakka. Missäs päin se nyt on? Lampi. Siirrettävä telakka, missä suunnalla se on tai mihinkä me ollaan se laitettu. Tästä Sihanalla lähistöllä. Pi. Mutta missä? Päin se on. Pi. Se tuolla. Missä ihmeessä se on? Muistaakseni se oli lähellä täällä päin. Taisi olla jo, kun se laitettiin silloin. Mä pistän sitä ylös päälle ja katsotaan Se on pi. No mä se on laittanut joku varastoon tai johonkin. Vai olisiko se tuolla? Ai jotain peissin. Olisinkohan mä sen laittanut tänne? Mitä muistaa? Jo ei oo täällä ollenkaan. Mikä ihmeessä mä oon sen pistänyt? Pim. Noin. No, mä laitan se joku tänne. Vai. Noin niinku. Tää on varmaan tehdä uusi siirrettävä telakka. Koska sitä ei nyt täällä näy. Missään näppi. Tuossa se on. No niin. Mainitaan. No niin, ei poimita kuin kiipeä sinne. Tää on varmaan liian matalaa. Matalaa paikkaa. Joo. Liian matalaa. No, siirretään tänne sitten. Tuosta noin ja siirretään se sitten tuonne niinku syvemmälle. Eli laitetaan se ihan niinku tuohon kohtaan. Kyllä se tässä olisi hyvä paikka. No niin, katsotaan nyt uudestaan. Koita kiivetä sinne. No niin. Joo, ei vieläkään. Okei, siirtää vielä tää sitten. Tästä.
Eli syvemmälle, okei. Ja rännytään sitten syvemmälle. Missä paikkeilla me ollaan muuten tota... Ois ihan niinku... No ok. Mä liittän hän näin. Tää pitäisi olla sopiva kohta. Niin. No niin. Tulee Neptunuksen laukaisualusta. Tämä rakentuu. Niin. No niin, rakentakaa, rakentakaa. No niin. Ja nyt sitten katsotaan tätä, mitä reversossa se ja tarvitaan seuraavaan niin raketin sen alaosaan, eli Neptunuksen alaosaan. Kuituteräsharkkua, kuparijohtoa ja voiteluainetta. Okei, nosturiteline. Ei kuituverkkoa, kuparijohtoa ja joo. Joopa joo. No niin. Nyt sitten tota... Koska mulla on tuolla kykloopilla. Ja ainakaan kuituverkkoa ole. Tuskin on. Tänne nyt kumminkin tänne peissille tässä. Jaa. Ei tuo ku. Tuo. Noin. Ja sitten papa. Itse ilman muuta noin. Eikä... kuituharkkoa. Taitaa olla varmaan yksi kuituharkko valmiina. Ehkä. No tossa ainakin... kuituverkkoa. Yksi voiteluaine. Tuosta. Joo. Hyppäpäpäm. Se... No mulla olisi ollut mikrosiru täällä valmiina. No joo. No. Nyt on siinä kumminkin tota... Otan titaania. Titaania tästä, eli on yksi titaania ja toinen 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 titaania tuosta. Titaania tarvii näköjään aika paljon. Laitetaan tuossa seuraavaksi sitten videoiden välissä, niin menen vähän etsiä lisää titaania ja kuituteräsharkkoja. Niin on, se on litiumia. Okei, okei. Litiumia. Mulla on litiumia. Kykloopis on ainakin, mutta täälläkin on litiumia. Tuosta saran. No itse pari litiumia. Kaksi litiumia tuosta noin. Tuosta noin kuituteräsharkko.
siitä. Se oli varmaan sitä kuparia. Ne vielä. Kuparia. No, voisi laittaa tuonne. No. Ja kuparia. Kuparia. Mä. Okei. Okay. Joudutaan hakemaan ilmeisestikin tuota kykloopista kupariaa. Vasta hakemassa kykloopista. Kykloppini on. Täällä. Pip. No niin, elikkä kuparia. Tätä on se tuolla ylhäällä. Kuparia. Ehkä. Litiumia, tässä on sitten lyijyä, joo. On tässä on opeat. Kuparia. No, nikkelimalmia. No niin. Ei kuparia, oliko se nyt pari vai kuinka se ne on? Täältä ei varmaan, ei kun näkee täältä joo. Ei kupari johta. Okei, eli kaksi kuparia täältä. Oi, tehdään siitä sitten tuo kuparijohto tästä. Noin. Nyt kuparijohto siinä. Ja näin nyt tekemään tuon. Tämä tästä näin. No niin. Tästä nyt sitten tehdään noin. Ja rakentuu. Rakentuupi. Päästään pois pian tältä planeetalta. Voitaisiin tämä video lopetella tähän tällä kertaa ja me hakemme lisää titaania ja vähän noita resursseja katsotaan. Joo. Eli lopetellaan tämän video tähän ja kommentoikaa ja pekuttakaa mitä piditte ja ensi video taitaa olla sitten viimeinen video tätä sarjaa ja sitten alkaa tulee viikonloppuisin jotain muuta selviytymispelivideosarjaa, ehkä raftia tai sitten jotain muuta, en vielä tiedä, katsotaan nyt. Ja se vähän paljon teki pääsit vähän vaikuttamaan, että voitte ehdottaa mitä videosarja alan julkaisemaan viikonloppuisiin tämän Subnautican tilalla.
sitä uusinta subnautikaa, eli sitä Below Zeroa mulla ei oo, koska mä odotan, että se tulee plekkari neloselle. PClle mä vittin sitä til hommata. Ja joo, tää video olisi tässä tällä kertaa, ja Salla eli Saltsu sanoi, että se on. Moi moi!